No mutta hyvää huomenta. Tässä sitä taas kruisaillaan mutsin lihapatojen ääreen. Ja toivottavasti toi tuuli ei haittaa teitä, mutta voin sanoa, että tää on jo tuhannes otto tänään, kun mä kuvaan tätä. Täällä on ihan perkeleesti koiran ulkoiluttajia, niin mun on pitänyt stoppaa se joka kerta, mutta tällä kertaa mä en tee sitä. Elikkä menen nyt käymään tuolla himassa. Ja voi vittu, kun tulee ihmisiä. Halusin vaan kertoa teille eilisestä. Elikkä mä olin tuolla Järvenpään puistobuussissa. Ja sit mä näin niinku tyyppejä ja sit tuli ihan sikana tunnistamisia. Ja joku ultrasöpä tyttö tuli halaamaan mua, koska mä oon tehnyt semmosen biisin kun on niin kiva olla vammainen. Se oli aika surrealistista. Ja sit mä näin ainakin arskatesto, mut mä en oo varma, et näkikö se mua. Ja sit mä näin jonkun... Miten mä muistelen niitä tuntomerkkejä? Siis voi olla, että mä voisin laittaa tää ihan hyvin myös mun paranoian piikkiin, mut et... Semmoset... punasankaset aurinkolasit, sähkörööki huulessa, asuu mahdollisesti järven päässä, niin... istahti siihen vitsin betonimöhkäleelle, vai mikä onkaan, siinä on semmonen kukkaistutus just ennen sitä järveä. Niin se jotain rupes räplää siihen älypuhelinta ja kääntyi selvästi ottamaan musta kuvan, niin ehkä siellä on nyymitsää, niin taas jotain meininki, että pete pongattu tai jotain muuta autoa. Mut oikeestaan sen takia mä en lähtenyt nyt kuvaamaan tätä videota, vaan mun pääsyy oli teille viikkotehtävä. Tänään kun mä kävin aamulsalilla, niin mä löysin sieltä maasta jonkun esineen. Ja minä, Petri Ranta, lupaan ja vannon virallisesti maksaa 1000 euroa sille ihmiselle, joka arvaa, mitä mä löysin tänään kadulta mennessäni salille. Se ei oo valetta. Todistajien läsnä ollessa. 1000 kouraan sille tyypille, joka arvaa, että ne on 3 kuukauden sossumassit saat, jos arvaat, mitä mä löysin tänään kadulta. Ja ei kai siis sen kummempi. Nyt pitää mennä ja keskittyä välillä ajamiseen, koska täältä tulee ihan sikana populaa koko ajan. Mä en oo kauhean hyvä populan kanssa. Plus, että täällä alkaa sataakin. Mä taidan kerätä just kotiin ennen kuin sade yltyy pahimmillään. Tai sit se on tyyliin sekunnin päästä jo täpöskil, niin siinä vaiheessa on harmin paikka. Mut joo, kiitti, että katoit ja kaikki vaan viikkotehtävän kimppuun. Mä voisin vielä toistaa sen. 1000 euroa luvassa sille, joka arvaa, mitä mä löysin tänään kadulta. Niin, ja toimittaa tietysti niinku, ei mitään epämääräisyyksiä, vaan ihan tarkat tuntomerkit ja niinku, tarkka tyyppi tuntomerkit ja kaikki. Muutenhan sitä tonnia ei makseta käteen. Niin anyways, ei kai multa sit aikaa muuta, että palataan asiaan taas joku päivä.